Järviseudun ammatti-instituutti eli JAMI kouluttaa opiskelijoistaan oman alansa osaavia ammattilaisia ja antaa jatkokoulutusta sekä uusia suuntia myös jo ammatissaan rutinoituneille osaajille. Sopivan pieni ja siksi nopeasti päätöksiä tekevä ja muuntautumiskykyinen, tärkeä koulutuksen tarjoaja maakunnassa, perheenomaisen ystävällinen ja kaikkia tasapuolisesti kohteleva JAMI on portti maaseudulle ja maaseutuosaamisen tulevaisuuteen. Meillä JAMIssa uskotaan, että tulevaisuus rakennetaan yhdessä oppilaitoksen, yritysten ja muiden toimijoiden kanssa. Tervetuloa meille myös kansainväliset opiskelijat. Kurejoen toimipiste ja luonnonvara-ala ovat hyvä käytännön esimerkki JAMIn halusta uudistua ja luoda aktiivisesti tulevaisuutta itselle ja muille. Tulevaisuuden kuvaa ja uudistusta kutsutaan nimellä JAMIn Farmi. Jo olemassa olevan opetusmaatilan, puutarhan ja asuntolan oheen rakentuu muutosprosessin tuloksena robottinavetta ja maneesi. Uusia mahdollisuuksia laajemmalle eläintoiminnalle, pienmeijerille, juustolalle, ravintolayhteistyölle, lähiruuan myynnille ja harrasteille. Opetuksen apuna on syvän päädyn teknologiaosaaminen ja simulaattoriopetus. Ammatillinen toiminta edistää ihmisten hyvinvointia ja elämänlaatua sekä terveellisen, ympäristötietoisen ruoan tuotantoa. Painotus entistä enemmän ilmastoviisaaseen tekemiseen, pellolta pöytään ajatusmalliin, uusia ansaintamahdollisuuksia alkutuotantoon, lypsyrobottiteknologiaa, digitalisaatiota, palveluja, yrittäjyyttä ja eri sektorien yhteistyötä, siis uskoa ja kasvua. Miten tämä kaikki oikein toteutetaan? JAMIn Farmi on paikka, jossa on mahdollista tutkia, tuotekehitellä ja keksiä uutta. Toivotamme yhteistoimintaan tervetulleeksi ja luomme mahdollisuuksia tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiotoiminnalle. Muutenkin olemme avoimia uuden luomiselle. Meillä on tilaa ja mahdollisuuksia kokeilla, kehittää ja testata. Opiskelijoiden koulutustausta huomioidaan. Meiltä opiskelijan on mahdollista jatkaa korkeammille opintoasteille, kohti työllistymistä ja omaa tulevaisuutta. Kiihdytetään yhdessä opinnot täyteen ja kaikkia hyödyttävään tehoon. JAMI ei mene kohti uutta yksin. Kaikki tapahtuu yhteistyöllä, jossa ovat mukana myös lähialueen yrittäjät alkutuotannosta palvelualoihin. Yhteistyön hedelmistä saavat hyötyä kaikki, opiskelijat, yrittäjät, yhteistyötahot ja koko seutukunta, puhumattakaan osaamisesta, jonka opiskelijat vievät mukanaan takaisin juurilleen tai uuden suunnan tulevaisuuteen. JAMIlla on pitkä kokemus kansainvälisistä opiskelijoista. Opiskelijoiden aiempaa koulutustaustaa hyödynnetään ja opintokokonaisuuksia rakennetaan opiskelijoille sopiviksi. Myös asuntolaratkaisua muokataan jokaisen tilanteelle sopivaksi. Katsotaan tätäkin yhdessä. JAMIn Farmi vie maaseutuyrittämisen ja luonnonvara-alan yritystoimintaa entistä enemmän kansainväliseen suuntaan. Se kuuntelee opiskelijoitaan, minkälaista osaamista ja verkostoja juuri sinulla on ja mihin suuntaan haluaisit mennä. Kysymys paljastaa JAMIn opintojen luonteen. Tänään meillä opiskellaan ja ylihuomenna opittua kokeillaan jo käytännössä. Opiskelijoidemme kokemuksien mukaan tämä on mainio tapa oppia. JAMIn.fi. Järviseudun ammatti-instituutti.